Faithless, God is a DJ, soi tässä ja tässäkin biisissä aika paljon sellaista sanomaa, jonka mä linkitän myös tähän retroperjantaihin. Ja nyt sitten on tullut se hetki. Täytyy sanoa, että tässä on kyllä jotain maagista yksin täällä studiossa ja silti mä tiedän, että siellä vastaanottimien ääressä on aika paljon jengiä, ottaen tosiaan huomioon, että kello on 5 aamulla. Mä mietin, että näitä tällaisia niin kuin viimeisiä sanoja olisi ollut kiva tänään ehkä tuossa niin kuin 10:ltä käydä läpi, että olisi ollut maksimaalisen iso yleisö, että lapsetkin olisi ollut vielä valveilla, mutta kyllä, viimeinen juonto on viimeinen juonto ja mä oon todella iloinen siitä, että me ollaan nyt tässä hetkessä. Nyt on tullut se hetki, kun on aika jättää hyvästi, tai ainakin toistaiseksi. Ja ensinnäkin mä haluan kiittää sua kuuntelija, sä teit tän mahdolliseksi. Ilman sua tai teitä ei tämä ohjelma olisi saanut jatkaa tähän pisteeseen. Tämä ohjelma on vienyt mut sellaisiin paikkoihin ja herättänyt sellaisia ajatuksia, joista mä oon kiitollinen varmastikin loppuelämäni. Mitä me sitten tehtiin, jos halutaan tylsästi jotain statistiikkaa käydä läpi, niin lukuisia ehdokkuuksia radiogaalassa, 0 voittoa, mutta lähellä oltiin Suomen kuunnelluin perjantai-ilta jo pitemmäkö aikaa, mutta nämä on vähän tämmöisiä niin kuin plaa-juttuja kuitenkin. Me tehtiin yhdessä heimo, me tehtiin yhteisö. Mun mielestä retroperjantai on aika hyvä esimerkki siitä, että tosi erilaiset ihmiset voi tulla keskenään toimeen, kun vaan haluaa ja ilmeisesti hyvä musa soi. Ja tämän mä oon nähnyt myös keikoilla. Mä oon nähnyt keikoilla, kun ikähaarukka 18-55. Mä en tiedä, minkä takia mä rajasin sen tuohon 55. Sanotaan nyt vaikka, että 18-68. Kaikki bailaa. Se joukossa on siis poliittisia näkemyksiä, ties mitä laidasta laitaan. Siis millään, vaikka seksuaalisella suuntautumisella tai uskonnolla tai millään ei oikeastaan mitään väliä, kun nämä biisit lähtee soimaan. Musta tuntuu, että tässä on jotain yhdistävää voimaa ja mä oon nähnyt myös sen. Mun unelma on aina ollut tehdä radio-ohjelma, jota voi muistella vuosienkin päästä. Ja mun mielestä me ollaan onnistuttu tekemään semmoinen ohjelma, jota voi aika lämmöllä miettiä vuosienkin päästä. Ja tokihan se tarina tästä jatkuu. Tunnetasolla tämä on vähän sellainen, kun olisi irtautumassa parisuhteesta ja aika hyvästä vielä sellaisesta. Mutta siis lopulta kuitenkin totuus on se, että ne tunteet, muistot, ystävät, te kuuntelijat, kokemukset, ne tulee kyllä mukana ja edessä niitä on lisää. Sellaista elämä on. Ja joskus se on luopumista, mutta kuitenkin siinä luopumisessa niin ei ihan kaikesta tarvitse luopua. Aika paljon asioita tulee mukana. Mä oon radiossa varmaan yrittänyt olla joskus jotain semmoista, mitä en oikeasti ole ottanut roolin joko annettuna tai sitten on jostain syystä ajatellut, että se ei riitä, että on oma itsensä. Ja retroperjantaissa mä oon ollut aina oma itseni. Tää ohjelma on antanut mulle itseluottamuksen ja ymmärryksen siitä, että aitous vie pitkälle. Kun avaa mikin, kun nousee lavalle, kun laittaa biisin soimaan, niin pitää olla valmis allekirjoittamaan se kaikki. Jos ei ole, niin sitä ei kannata tehdä. Jos näistä biiseistä ei tykkää ja ei pysty välittämään sitä hyvää energiaa, niin se on aika lailla turhaa. Retroperjantai, mä koen, että se on osa mua ja toisinpäin. Kun mä lähden tästä, niin tämä maailma tulee kyllä mun mukana. Retroperjantai siis jotenkin on niin iso osa mua, ja mä oon antanut tälle niin paljon, niin mua on hyvin vaikea kuvitella, että etteikö tämä maailma tulisi mun messissä. Kiitos kaikille, jotka on nähneet sen intohimon, haluan tehdä tätä juttua, on saanut siitä itse paljon, se fiilis on tarttunut. Tää voi kuulostaa aika kliseeltä, mutta tää retroperjantai on mulle osoittanut sen, että unelmiin kannattaa uskoa. Ja se, että sä teet sen omalla tyylillä, niin se kannattaa 100 varmasti.